Jaha, siellähän on Kaivuri-Pekka. Kaivuri-Pekka on jo hommissa ja kello on siinä 7 hujakoilla. Se on 7 aikaa ja alkaa Kaivuri-Pekkakin hommia. Kaivuri-Pekka alkaa kaivamaan ja pottu lähtee lenkille. Siellä on näköjään aaton lepikossa. Ei oo Pemari. Minkä merkkinen tuo? Onko se Toyota? Vittu kun en jää tuonne asti. En jää tuonne asti tätä merkkiä. Onko se Toyota vittu? Tuo on kyllä täytynyt olla humalassa. Tuo on kyllä humalassa ollut, se on tuosta ajanut tuonne. Vaikka tuo kola, ei tuossa kyllä näytä, että tuossa nokkakolariakka olisi ollut. Se on varmani. Onko se vetänyt humalassa tuonne vaan se? Tuolta päin tullut ja ajanut tuon. En tiedä. Ollaan tässä päässä sen kotilihalla. Tässä otin tämmösen pikku juomataavon ja vähän tankkasin vettä tuossa ja lähettää sinne takaisin päin. Kolmenkymmenen kilometrin peruslenkki tuas ja silläpä se päivä lähtö kääntti. Satanaa. Mistä sinä oot karannut niin? Joo. Niin on. Ootko sinä karannut jostain? Ootko? Niin. On se karannut tämä koira. Hei, tulepas kaveri tänne. Tule. Tulepa tänne. Hei, elää mene tielle. Tule tänne. Tule. Se. Elääpä sinne mene. Se on karannut tämä kaveri, josta on sillä näköjään joku läpyskä kaalassa. Tulepa tänne, tule! Paskakappa auki vielä. Kohta auki ja kello on kohta pyörähtää 8. 8 reikä. Saatana. Tervetuloa paskamakasiin. Toivotamme kaikille hyvää päivää. Iloisia ostoksia. Saatana. Pukeutumisosastomme on täynnä mielenkiintoisia paskahintoja. Erilaisia paskapaitoja. 8.90. Terve. Paljonko se on se tuolla? Päivää hyvät ystävät, rakkaat. Mitä teille kuuluu tänään? Tuossa tuli nyt ovain taakse tuli pikkusen tavarata. Tuomosta tuli Novelle Plus. Toinen pullo Novelle Plus, se on 5/5. Mitäs sitten? Magic, kortsuja. Siihen on kirjoitettu, että en joo. Sitten on Bruunolle näköjiä tuommoisia luita tuossa ja sitten on tuommoinen luu Bruunolle. Sitten on tuommoinen äijä. Tuommoinen komisaario pottulukko siinä. Sitten on tuommoinen piirustus. Sitten siinä on kirje. Moi Pottu, ollaan seurattu kaverin kanssa sun
sua alusta asti, joten päätettiin kirjoittaa sulle ja tuoda lisäksi vähän tulijaisia. Täältä Maalingan suunnalta sulle ja Brunolle. Sun videot on parhaita. Oot tosi asiallinen äijä. Ei nyt oikein tiedä, että mitä sulle pitäisi tässä selittää. Mutta jatka samaa mallia. Jenni ja Jonna. Laitetaan tähän kirjekuri, että jos laittaisit tarrat ja nimmarit. No joo, siinä on. Tytöt on laittanut kirjekuri, niin laitetaan sitä tulemaan sitten, niin laitetaan tarroja tulemaan. Kiitos Jennille ja Jonnulle. Ei sinne mitään, laitetaan tarrat. Tarrat tulemaan postissa. Ja... joo, istupa. Vuos. No niin, hei. Tämä on tullut sitten, tässä on toinen kirja, sitten tämä on tullut ihan postin kautta. Moi Pottu, on 13-vuotias tyttö Keski-Suomesta. Voitko laittaa tarroja postissa, kun oli se Jyväskylän miitti, niin oli silloin isän hää. Niin en päässyt. Niin voitko please laittaa edes yhden? Tulisi jopoon tarra. Ei oo kiire, jos et laita, niin voisitko laittaa edes nimmar? Bruno on ihana. Oot paras bloga ja laitan kirjekuoria ja postimerkki. Anna koru emäälle. PS, elää lopeta iinä videoiden tekoa. No enhän minä nyt videoiden tekoa lopeta pikku ikinä. Jaa, teillä on... siellä on tämmönen... tämmönen koru, joku ranne on emänelle, kun tämä nyt on. Voisiko tämän kullin varten laittaa? Kullia, tuosta voisi laittaa niinku kullia pallie alle noin, niin se antaa sieltä semmosen puristuksen. Kaikki veri tulisi kikkeliin sen jälkeen ja minä kuvattaisin emäntä kuin pientä sikaa. No ei mitään, laitetaan se tuohon ja... ja. Mikä se oli tämä nimi? Oona. Niin Oonalle kanssa, niin... laitetaan Oonalle... Oonalle kanssa tarroja tulemaan ja... kaikkea tämmöstä. Hello everybody. Yes, today morning I was in the hair cutting shop and they cut my hair. It's now short hair in the here in the side. It's short and in the top short. It's okay now. It's good. Yes, it has been nice training and so and watching pussies in town. There is good pussies when they pussies walk and they have a miniskirt. I smell. Oh, there is a nice pussy. Wanna come and fuck her with potato. I say to girl. Hey girl, you wanna have a surprise? The girl says, what, you have a potato in your mind? I say, hey girl, I have it in mind, in your pussy, I have a pussy in mind. I wanna have a little fun. We go to my studio and have a little fun, tutti frutti and mutti. I take you ass, it's so round ass. Take you here in table behind, I come and I fuck like a animal. The girl is screaming, oh potato, you dick is so hard. I say, yes girl, I know.